on tänään erikoisvieras. Voit tulla tänne. Moi, tänään aiheena oli hevoset, joten tämä erikoisvieras voi puhua meille hevosista. Joo. No niin. Mitä sitten haluaisit tietää? Minä voisin tietää, että mitä kaviokoukulla tehdään. No, silputetaan yleensä kaviot. Okei. Ja niin. Sitten, harrastatko sinä niinku ratsastusta? Kyllä, ja kaikenmoista Onko se- urheilua. Onko se rankkaa? No, onhan se joskus ihan rankkaa. Okei. Osaatko sinä käyttää kaviokoukkua? Se on helppoa. Ja aivan liiankin helppoa. Mutta minä voisin tuoda minun hevoskärrystäni minun hevosen. Okei. Ja nyt hän tulee tänne. Älä jää siihen eteen. Aika upea hevonen. Katsokaa hänen upeaa hevosta. No, tuossa se nyt on. Hänen nimensä on Viki. Ja hänellä on yksi varsa, mutta hän ei päässyt nyt tulemaan. Onko hankalaa hoitaa hevosia? No ei, minulla on niitä noin 27 hevosta siellä minun tallillani, mutta ei se ole kauhean rankka, kun minulla on noita avustajia. Onko karsinoiden siivoaminen työlästä? No, eihän se nyt niin ole. Mikä tämä rotu on? No, se on Suomen hevonen. Oletteko käyneet kisoissa? No, ollaanhan me oltu Ester-kisoissa ja koulukisoissa ja raveissa ja vaikka missä. Voitte kertoa aiheita seuraavalle kuvailulauantaihin. Kiitos, hei hei! Hei hei!